회사 나왔죠. En ole missannut vielä yhtäkään tuommoista niinku sinistä ympyrää, come on. Ja tupla heruta. Mistä tästä niinku on chesti? Striimi. Mistä tässä on chesti? Vai onko täällä sun luonnon vihollista? Oho, no tässä on yksi. Tässä mun vieressä ainakin yksi manni. Sillä jo yhteensä nimessä vittu ihan ruikis. Se tulee täältä mun vieressä. Korruptoituneella mähistä. Ha! One shot! Oli sitten dynääkin. Oliks toi sun dynä? Mistäköhän toi dynä tuli? Voitko osua? Tää videopeli bugaa. Tää. Hyvä, että säkin tiiättä. Missä se on? Onko se vielä jossain? Ei kai. Se ottaa... En mä kyllä edes tiedä mitä mä haluan ottaa. Oh, kuolitteks te jo? Ei. Korruptoituneella niin... Tässä on ghost mun vieressä. Jos on takakin tulee yks ajastu. Joo mä näen. Leikkaskin. Toi piste. Ei. Mistä legitisti on vielä sun lähellä? Älä kuole sitä, mä en halua taas yksi. Hyvä, iso. Tää! Mä kyllä outplayasin noita. Mä kuolin ja painan tohon juttuun. Miet tuhosi. Ne oli siitä toistunut tolliseks. Sain jos on ton gliderin tosta noin ja nice. Jos aika useet tyypit on saanut se jo, mutta kaikki ei oo saanut sitä vielä. Yks niistä on yks OP. Night on yks OP. Huomaa, että palataan trioa. 20 sekkaa. Aha. Oi! Ei tolle! Ei tolle! Paikka!
Alue on sit ihan sikakaukana. Mä en jaksa. Pallo. Eikö mitä toi oikein oli tossa noin? Jäjes. Mä en päästä palloon. Miksi näitä pihuja vaan on? Tää se on Pasu ottamaan tän. Mitä on noin nopeampi? Ei mulla ammut toi haulikko. Mulla ei ikinä ammut toi haulikko noin nopeesti. Mä oon hirveen 30 pommitin paska. Oli et se kuoli jo. Lol. Pasu niinku on ihan cracked. Paitsi nytte. Käytetään se iso shieldi joukko. Mä luitan voita. Joo. Ei Aveli jaksa. Come on! Tossa yks aihe. Pitääkö olla koko ajan online, jos meinaa saada sen klari? Ei tarvi olla. Riittää niin, että siis sä olit siinä eventissä, että sun ei kirjaamista tarvitse tehdä nyt yhtään mitään, sillä ei ole yhtään mitään väliä, mitä niinku teet. Ees. Varo, jos sä meinas pikakseen sut. Millä teidän Pasu on ollut näin hyvä pelaa? Tää. Onko se vähän ahne? Ei. Ai noin. Hyvä olla. Se revaihto tossa alhaalla. Paraaja. Joo, no. Epuksia. Juuri näin. Miten nää kaikki vihut on näin hyviä pelaamaan tässä lopussa? Siis toi kuin minä! Tuolla ei ollut mitään hajoa, mitä oli tapahtumassa. Jaa, full tiimi. Noin. Ihan vitu, jes. Vittu. Tuossa kaksi paljon. Tää oikeesti legit joku Bason tappoikka. Tää. On mulla 25 tappoa, hups. Paikka. Tätä ei enää voi hävitä. Kova. GG man, GG. Äläkä sitten chokee vaan niinku, tänne asti ei päästy häviämään, okei? Okay? Jonne. Oh. Okei. Okay. Karke sun mikki on pätevä muton. Mä tiiän. Mä en haluu häiritä Pasua. Ei ku oho! Oi. Melkein hävittiin tästä noin vielä uutista. Jää GG man! Hei, come on! Tiiminä 30 pommi! Let's go!
Kunnon hyvää, hei, kunnon hyvää. 31 tappoa tiiminä, mennään. Sitä nyt ei kannata miettiä, että kuka sai mitäkin, mutta niin kuin, että kunnon hyvää, hei, come on. Let's go, 30 pommi tiiminä. Mennään, GG, hei. Jos sit on pistänyt tykkäys, pistäkää tykkäys Pasun vuoksi, niin Pasulle tulee hyvä mieli. Okei, okay. GG. Näin. No niin, ja tappoi.